Toivomäki. Pallo jää Luolalle. Tomas jyrää päin. Vertainen pistää pallon takanurkkaan ja siinä ei kauhea kauaa sitten mennyt, kun Vertainen tekee sen ensimmäisen veikkausliigamaalinsa Ilves-paidassa. Edelleen Patrick Luoloa kentän pinnassa tuo törmäilyn jälkeen Diogo Tomasin kanssa, mutta siinä aikana Eetu Vertainen käy pistämässä pallon takanurkkaan. Ja tämä oli nyt sitä Vertaista, jota varmasti Ilves haluaa nähdä. Eri Koten käy heittämässä siellä takaperin voltit vielä Vertaisen maalin kunniaksi, mutta Eetu Vertainen iskee Ilveksen 3-1 johtoon tässä kamppailussa. 62. minuutti kelto laittaa, Veteli pääsee Alvarezin selustaan, siis Soko tulee vastaan, Vetelin keskitys. Adams katkaisee, Vertainen saako jalan vapaaksi? Kyllä saa, ja Vertainen pommittaa pallon verkkoon. Nyt ei sitten Lepolakaan tälle mahda mitään, kun Vertaisen oikea jalka laulattaa pallon nuotan perukoille. Kova laukaus 16 rajan ulkopuolelta, ja Anton Lepola joutuu pettymään. Ja voin kuvitella sen harmituksen, mikä Anton Lepolalla nyt on. 16 rajan ulkopuolelta pääsee Ilves pelaajista Eetu Vertainen laukomaan tuolleisen kudin, johon pitäisi puolustuksen kyllä peitto eteen saada. Lepola on pilkulta 2 kertaa pelastanut koteen. Oli hyvä. Ja nyt kun tulee saman tien Ilvekseltä sitten lisää, Oteng pallo viereen. Siitä tullaan boksiin saakka, ja siinä on 2-0. Kyllä on, Ilves niittaa tätä peliä sitten pakettiin oikein kunnolla. Lukemat 2-0, ja Eetu Vertainen siirtyy Veikkausliigan maalipörssin kärkeen. 67. minuutti, ja Vertainen tekee 2-0. Nyt voi sitten ruveta laskemaan sekunteja jostain tallenteesta, että kuinka monta sekuntia näiden kahden maalin välillä on. Eri Koten kentän pinnassa tilanteen jälkeen huoltoa pyydetään kentälle, joten saa tässä kuljetuksessaan osumaan jaloilleen. Eetu Vertainen nappaa kuitenkin pallo ja viimeistely etunurkasta. Ja näin jauhaa Ilveksen mylly. Jälleen tulee Etokö, ja hyvin tuohon palloon Etokö. Mika meidän ratkaisu, ja se on maali. Saa hienon syötön sinne laitaan ja karkaa siitä kyllä vastustamattomasti lahtelaispuolustuksen ohitse kuhnurimaalia kohden, ja tarkalla siirrolla ohittaa Reguéron. Ja Ilves johtaa 0-1, peliä käyty 26 minuuttia. Ilves siirtyy Etokin maalilla 1-0 johtoon. Upea syöttö Vertaiselta yhdellä kosketuksella Etokille, ja Etokö. Ja Arifi, Vertainen pääsee kääntymään Interin linjan edessä. Syöttölinjan taakse on erinomainen, Erna Luna sijoittaa, ja pallo on verkossa. Moisander saa siihen jalkansa väliin, mutta ei pysty kääntämään pallon liikerataa tarpeeksi, vaan takanurkkaan se valuu, ja lukemat on 1-1. Erna Luna iskee ensimmäisen veikkausliigamaalinsa. Ja mitä hän siinä sitten tekee? Sieltä tulee jonkunlainen tuuletus. Viittaako tämä sitten siihen, että perheen lisäystä on Lunan perheeseen tulossa? Se on ehkä oma tulkintani tästä, mutta juuri lisäajan alkaessa Ilves tasoittaa tämän kamppailun 1-1. Maalin tekijänä Erna Luna. Tästä tilanne lähtee kehittymään. Eetu Vertaisen syöttö tuonne linjan taakse Lunalle on erinomaisen hieno. Paitsi jo tuo ei ole missään nimessä. Nurmi joutuu väärältä puolelta kääntymään ympäri eikä ehdi tilanteeseen. Moisander tekee voitavansa, mutta ei saa. Sen verran pimeä on tuo kulma, että en veikkaa, että se olee. Mutta en ole varma, mutta tämä on sitten Vertainen, ja tämä peli on 1-1. 62 minuuttia, ja näin tämän ottelun toinen maali, ja se on Vertainen, joka iskee jo kauden neljännen osumansa. Ja tässä se nähdään sitten uudestaan. Tämä peli on tasan. Siitä syöttö keskelle, Vertainen hassuttaa montakin kertaa, ja kyllähän tämäkin on komea maali. Laukaus ihan normaali, mutta katsokaa, 1-2, ja siitä vasen oikea vasen, ja vielä sinne oikealle puolelle. Ja näin.